niin, siis tämä on Honda NSR. Tätä mä kelasin, että mä myyn sulle Elikkä meillä on tässä, siis meillä on kevyt moottoripyörä. Siinä on takapenkki, jolla sä voit kuljettaa matkustajaa. Täältä voit tehdä kiinni. Täällä on jalkatapit täällä takana matkustajalle. Se pysyy kyydissä. Ja joo. Sitten tässä on meidän perussysteemi. Tässä on etujarru, kaasu. Siinä on tuo nappula, josta sammuu ja näin poispäin. Ja sitten joo, täällä on kytkin. Tän avulla sä sitten vaihdat vaihdetta juu. Tässä meillä on virta, perusmittaristo. Ei siellä mitään ihmepäät tarvii. Ja meillä on sitten 16 litran tankki. Tällä pärjää, eikö niin? Ja täällä sitten meillä on vielä bensahana ja ryyppy. Aivan. Mä otan tän.